eri maiden välinen tiedonkulku, nimenomaan poliisilla, että meillä kulkee eri maista tieto viranomaisten kesken niin kuin aukottomasti ja nopeasti, sillä me pystytään tätä kansainvälistä rikollisuutta estämään ja siihen puuttumaan. No meillä on ikävä kyllä semmoinen tilanne tällä hetkellä, että jos lähetetään vaikka ihan EU-maihinkin tietopyyntöjä, niin niissä voi kestää kuukausia. Tai pahimmassa tapauksessa niitä ei tule ollenkaan. Café Eurooppa. Tässä ohjelmassa haastattelemme kokoomuksen eurovaaliehdokkaita. Minä olen Matilda Hellström, EU-asiantuntija. Ja minä olen Raine Tiessalo, viestintä- ja yhteyspäällikkö. Hei ja tervetuloa Café Eurooppaan. Keskusteluohjelma, jossa haastatellaan kokoomuksen eurovaaliehdokkaita. Ja tervetuloa myös minun puolestani. Meillä on tänään vieraana meidän ohjelman tähti Mika Kasonen. Tervetuloa. Kiitos. Mika, jos ajattelee EU-päätöksenteon ulkopuolelta ja EU-politiikan ulkopuolelta, niin mikä eurooppalainen kaupunki, asia, ilmiö sinua ehkä eniten merkitsee? Tai mistä olet eniten nauttinut tai mikä eniten ärsyttää? No kyllä täytyy sanoa, että se on Berliini. Joo, on siis todellinen tämmöinen kulttuurin kehto ja tota... Mutta sitten siellä on myös tätä underground-kulttuuria ravintoloissa ja tota, näin oman ammattini puolesta on käynyt siellä tutustumassa viranomaistoimintaan. Ja sanotaan näin, että sieltä löytyy sitten Suomestakin, jos verrataan vaikka viranomaisyhteistyön, löytyy kyllä monilta vuosikymmeniltä niin kuin toimintatapoja vielä. Sitten se on sillä se hyvä todeta, kun palaa takas Suomeen, että kyllä meillä täällä sillä on asiat tota, hyvin. En nyt sano, että siellä olisi huonosti, mutta kyllä meillä on sillä sen niin viranomaispuolella paljon kehittyneempää sekä toiminta että myös työkalut. Että se on hyvä nähdä tota, eri paikkojen viranomaistoimintaa, niin osaa sitten tätä meidän omaa ammattitaitoa ja kalustoa niin arvostaa. Mikä siinä Berliinissä sitten, kun käyt siellä ja olet siellä, kävelet kaduilla tai oleskelet, teet jotain, niin mitä se tunnelma sinua kiehtoo? No se on se monimuotoisuus. Se on, siellä näkyy se ehkä tota, vähän synkkäkin historia, mutta sitten se, että sieltä voidaan niin kuin nousta ja rakentaa ja tosissaan kulttuurin avulla paljon tota, parantaa ihmisten henkistä hyvinvointia. Ja kyllä se on niin kuin se, vaikea ihan kokonaisuus, mutta kyllä se kokonaisuus, se monimuotoisuus on se, mikä tota, on tehnyt mut vakuuttuneeksi. Berliini on ainakin kaupunki, joka on ollut hyvin paljon tämmöisessä niin kuin murroksessa jo muutamia vuosikymmeniä. On ollut sitten kylmän sodankin aikana kahden maailman välissä. Mutta hyvä. Nyt me mennään vähän pidemmälle sun eurooppalaisuuteen. Me tuodaan nyt Mikalle kolme kappaletta sanapareja, joista Mika, sun pitää nyt valita sitä jompikumpi ihan niin kuin tuolta selkäytimestä valitset vaan jomman kumman ja sitten yrität jälkeenpäin keksiä sitten saman tien, että minkä takia valitsit tämän minkä valitsit. Ja tota, sanapari kisan aloittaa Matilda. Mika, ootko valmis? Kyllä. Croissantti vai reissumies? No kyllä se reissumiehen puolelle menee. Miksi? No se on semmoinen, sanotaan ne terveellisempi vaihtoehto, ihan puhtaasti tältä kantilta. Ei sen tota, suurempaa ajatusta takana. Toinen kysymys, sanapari. Mika, kuningas vai presidentti? Presidentti. Minkä takia? Meillä on hyvä tota, instituutio ja mun mielestä Suomeen sopii paremmin presidentti. Tota, arvostan maita, joissa on kuningas ja tota, mutta kyllä se niin kuin presidentti ja tämä koko poliittinen järjestelmä Suomessa niin on Suomelle paras vaihtoehto. Hienoa. Kuninkaalliset näkyy aika paljon tuolla lehdissä, mutta tota, meillä on nyt tietenkin presidentti myös, joka on hyvin verkostoitunut ja mediassa näkyy vähän niin kuin kuningas. Kyllä. Ja lopuksi, euro vai markka? Euro. Miksi? No kyllähän se nykyaikana on niin paljon helpompi, että ei, kyllä me markan kanssa olisi aika tota, haikeeta reissata tuolla ympäri Eurooppaa, että kyllä se euro on tota, hyvä. Hyvä. Ja ihan niin kuin koko kilpailukyvy ja kaiken kannalta, niin kyllä se onneksi on tämä rahojen vaihto historiaa. On se helpompi matkustaa Euroopassa. Matilda on meidän EU-asiantuntija, ehkä koko puolueen
parhaita sellaisia, briljantti euroasiantuntija, Eurooppa-asiantuntija. Matilda on valmistanut nyt sulle liittyen Euroopan tulevaisuuteen ja EU-politiikkaan muutamia kiperiä kysymyksiä, joten olkaa hyvä. No niin, Mika, oot työskennellyt poliisina 20 vuotta ja oot varmasti nähnyt kaikenlaista ja mainitsit jo, että olet käynyt muun muassa Berliinissä. Miten Suomen tilanne tällä sektorilla näyttäytyy verrattuna muihin EU-maihin? Niin rikos. No esimerkiksi. Niin ja... siis, sanotaan, että Euroopan tilastoihin nähden, vaikka ottaa nuorisorikollisuus, mikä nyt on tosi paljon puhututtanut, niin me ei olla mitenkään niin kuin tilastollisesti niin kuin Euroopan kärkimaita, maita, vaikka niin kuin ehkä sitä uutisoidaan vähän, että itse asiassa pitkässä juoksussa nuorisorikollisuus on esimerkiksi laskenut, mutta se niin kuin tapa ja ne tämä niin kuin tekotavat on raistunut ja ehkä nämä tunnusmerkistöt ja sanotaan näin, että niin kuin väkivalta ja tämmöiset törkeät väkivaltarikokset henkeä ja terveyteen kohdistuneet on lisääntynyt. Ja se ei ole vain Suomessa, ei. Euroopassa. Mutta niin kuin Suomessa se on, että rikokset on laskenut, mutta teot on niin kuin raistunut, jos niin kuin yhdellä lauseella tämä kiteytetään. Vapaa liikkuvuus on yksi EU:n tärkeimpiä periaatteita, mutta tunnetusti rikollisuus ei tunne rajoja. Miten kasvavaan rikollisuuteen tulisi vastata, jos haluamme pitää kiinni vapaasta liikkuvuudesta? Kyse on tämä niin kuin eri maiden välinen tiedonkulku, nimenomaan poliisilla, että meillä kulkee eri maista tieto viranomaisten kesken niin kuin aukottomasti ja nopeasti. Sillä me pystytään tätä kansainvälistä rikollisuutta estämään ja siihen puuttumaan. Mutta meillä on ikävä kyllä sellainen tilanne tällä hetkellä, että jos lähetetään vaikka ihan EU-maihinkin tietopyyntöjä, niin niissä voi kestää kuukausia. Tai pahimmassa tapauksessa niitä ei tule ollenkaan. Mistä se johtuu? Se on ehkä erilainen tämä viranomaiskulttuuri, jos voi näin sanoa, ja se toiminta. Että sanotaan, että Pohjoismaiden kesken, niin me saadaan ihan, puhutaan tunneista, jos tarvitaan. Kyllä siinä on meillä tehostamisen varaa koko Euroopan suhteen, että se tiedonkulku pitää saada kaikkien maiden kesken. Ja liittyykö tähän tiedonvaihtoon riskejä? No totta kai liittyy, mutta ei siellä semmoisia tietoja vaihdeta, mitkä niin kuin oikeastaan pystyttäisiin käyttämään väärin. Niin. Kyllä ne on sitten niin kuin ryhmittymiä henkilöihin liittyviä tietoja ja ennaltaehkäisyyn liittyvää ja lähinnä voidaan sanoa, että joku ilmiö nousee jossain maassa, niin voidaan kuvitella, että se niin kuin leviää muualle Eurooppaan. Niin kyllähän siitä olisi hyvä saada ennakkotiedot, että hei, että nyt varautukaa, että tämmöinen rikosaalto, vaikka on teille mahdollisesti tulossa, niin se on niin paljon helpompi sitten ennaltaehkäistä, kun sitten ruvetaan jälkikäteen sitten selvittelemään ja asiaa korjaamaan. Minkä tyyppisiä rikoksia tai minkä tyyppinen rikollisuus on raaistunut? Mihin se liittyy? Onko se niin kuin organisoitua rikollisuutta, huumekauppaa? No siis tämä oli tämä nuoriso. Nuoriso, joo. Se on niin enemmän mennyt niin kuin tämmöiseen väkivaltaiseen käyttäytymiseen. Niin kuin ollaan lehdistä saatu viime päivinäkin lukea ja yhä nuoremmat tekee näitä. Ja tämäkin on sitten tietty oma keskustelun aiheessa, että pitäisikö meidän siihen oikeudelliseen vastuuseen ruveta miettimään jotain ratkaisuja, että ei vankila tietenkään ole lapsen paikka, mutta joku, mä luin aikoinaan hyvän artikkelin tämmöistä syntakehtomana tuomitsemista, mutta tämä keskustelu pitää jossain vaiheessa käydä sitten vaan, että. Onko tähän liittyen, voiko Suomi ottaa opiksi muiden maiden toimintatavoista? No sanotaan näin, että Suomessa on ehkä voisin sanoa maailman paras viranomaisyhteistyö. Meillä on kaikilla viranomaisilla omat tehtävät, ei ole kauheasti päällekkäisyyksiä, mutta silti me pystytään toimimaan äärimmäisen joustavasti yhdessä. Niin mä lähtisin enemmänkin viemään Suomen tietotaitoa Eurooppaan, kun toisinpäin kun lähtee sieltä tuomaan ehkä huonompia käytäntöjä tänne. Niin. Et siinä meillä on paljon itse annettavaa Euroopalle. Kyllä.
Kiitos. Siirrytään seuraavaan teemaan. Raja-asiat herättää paljon kiinnostusta Euroopassa, myös Suomessa. Mm-hmm. Tietenkin, kun meillä on tämä pitkä itäraja, joka on myös EU:n ulkoraja, ja Venäjän hybridivaikuttaminen, joka perustuu tällaisen muuttoliikkeen välineellistämiseen, on tietenkin asia, joka vaikuttaa Euroopan unioniin, ei ole vain Suomen asia. Ja hallitus on linjannut, että Suomen itäraja pysyy toistaiseksi kiinni. Jos sinut valitaan Euroopan parlamenttiin, miten lisäisit tietoisuutta Suomen rajan tai rajatilanteesta? No tietysti kertomalla avoimesti sitä itse tilannetta. Ja kyllä mä olen sitä mieltä, että niin kun, koska kyseessä on niin kun EU:n ja Schengenin ulkoraja, minkä niin kun valvontavastuu on Suomella, niin kyllä mä lähden, että tämä on kuitenkin koko EU:n asia. Mä haluaisin, että se näkyy myös siinä rahoituksessa. Että se on kuitenkin, voisi sanoa, tämän hetken tärkein raja. Raja ja se ei voi olla pelkästään tässä tilanteessa Suomen vastuulla. Okei, eli lisää rahaa rajaturvallisuuteen. Lisää rahaa rajaturvallisuuteen, se on hyvin kiteytetty. Mm. Ja mikä on siinä Frontexin rooli? No totta kai siis se on iso niin kuin on ihan kaikissa näissä maahanmuuttoon liittyvissä asioissa ja näissä maasta poistoista ja palautuksissa, niin totta kai se on EU:n yhteinen asia. Mm. Mm. Minkä tyyppinen rooli sitten EU:lla voisi olla tähän niin kuin rajaturvallisuuteen? Lisää varoja, tarkoittaako sitä, että siellä olisi sitten tarvetta myös niin kuin ei-suomalaisille rajavartioille tai muulle yhteistyölle, mitä nyt tällä hetkellä ei ole? No siis käsittääkseni siellä on jo ollut yhteistä toimintaa, mutta kyllä mä sitten lähtisin, että niin kuin vähintään varojen lisääminen ja saattaa sinne sitä lisää valvontaa ja tietysti tarvittaessa, jos tilanne eskaloituisi niin paljon, että siinä tarvittaisiin ulkopuolista apua, mutta niin kuin sanoin, meillä on äärimmäisen hyvä viranomaisyhteistyö ja esimerkiksi poliisilla on hyvät joukkojenhallinta vahvuudet tai sanotaan, että on valmius toimia myös rajalla, tietysti rajan tukena siinä, niin kyllä meillä sille se on ihan hyvät valmiudet, kunhan saataisiin vaan vähän varoja ja kalustoa ja väkeä lisää. Onhan se yksi asioista, mitkä selkeästi myös vaikuttaa muihin EU-asioihin, toi Suomen rajan tilanne. Mm, totta kai. Ja. Myös tulevaisuudessa. Mm. Kuten näin. Ja saattaa vielä tästä entisestään korostua. Että. Nyt kun puhutaan turvallisuudesta, niin mennäänkö seuraavaan Europeliin. Europeliin. Mikäs meidän seuraava peli onkaan? Se ei ole vielä lappupeli, vaan se on esinepeli. Eli Mika valitsi tuolta, meillä on tuommoinen vieressä oleva huone, jossa on kirjahylly, jossa on kaiken näköistä eurotavaraa ja matkamuistoja ja mitä lie. Ja me sitten ohjattiin Mika sinne valitsemaan yksi niistä esineistä. Ja itse asiassa mäkään en sitä tiedä, koska Matilda... No, mä tiedän ja siksi mä sanoin, että koska keskustellaan turvallisuudesta... Okei, no niin, tämä antaa pienen vinkin. Joo, kyllä. Selvä. Eli Mika, minkä esine valitsit ja kerro, että minkä takia valitsit sen esineen. Laita se vaikka tähän niin näkyy tuonne haastateltavan kameraan myös. Noin. Joo, tämä nyt oli aika selkeä valinta minulle, että olen ensinnäkin äärimmäisen onnellinen, että Suomi on nyt ollut NATO-jäsen vuoden. Ja tämä päätös olisi pitänyt tehdä jo aikaa sitten. Mutta tämä voi vähän niin kuin laajentaa, että sanotaan näin, että Suomi ei tehnyt sitä virhettä, mitä ehkä moni muu Euroopan maa teki. Eli ajanut sotilaista valmiuttaan alas. Vaan me säilytettiin ihan hyvä uskottava puolustus. Eli tarkoitatko asevelvollisuusarmeijaa? Kyllä. Ja vankkaa reserviläisarmeijaa, mikä on Suomen tuki ja turvaa, on ollut ja tulee jatkossakin olemaan Natosta huolimatta. Ja se, että jos me oltaisiin aikoinaan ajettu meidän puolustuskyky alas, niin me ei oltaisi NATO-jäseniä tällä hetkellä. Mm. Enkä haluaisi edes ajatella, mikä tilanne voisi tällä hetkellä olla, jos näin olisi tapahtunut. Se voisi olla aivan erilainen kuin nyt. Mä muistan itse, että mä asuin Ranskassa 2000-luvun alussa ja monet ihmettelivät sitä, että Suomella on vielä asevelvollisuus voimassa, kun monissa maissa siitä luovuttiin vähitellen.
mutta nyt selkeästi siitä on ollut hyötyä, että kaukaa viisaita päätöksiä on tehty. Kyllä näin, vaikka silloin alennettiinkin puolustusmenoja, mikä nyt oli tietysti osittain pahko taloudellisten tilanteiden johdosta. Mutta nyt olet ehdolla Euroopan parlamenttiin, niin mikä on EU:n puolustusyhteistyön rooli nyt, kun Suomi on Naton jäsen? No ei ainakaan vähene. Ja tietysti kaikki vaikuttaa kaikkeen. Tulevat presidentin vaalit Amerikassa tulee olemaan aika lailla vaan kieliasemassa. Kyllä Euroopalla pitää olla niin kuin oma yhtenäinen myös puolustus. Ja ehkä mä vielä kääntäisin sitä tämmöiseen niin kuin huoltovarmuuteen, kriisinhallintakykyyn. Ja tietysti se puolustus siihen mukaan niin ei se tule vähenemään ainakaan tulevaisuudessa. Tämä NATO-lippu on selkeästi sulle oli helppo valinta ja on tärkeä asia. Miltä susta itsestäsi tuntui silloin, kun Suomesta tuli NATO-jäsen? No, lopulta. Kyllä siis semmoinen huokaisu. Pääsi, kyllähän se tuo meille turvaa entistä enemmän. Että ei nyt tietenkään autuaksi tekevä asia, mutta sanotaan, että helpottaa. Että kyllähän se niin kuin se puolustusliiton kokonaisuutena on niin massiivinen, että kyllä se niin kuin uhka, että Suomi joutuisi sotilaalliseen konfliktiin niin pieneni huomattavasti. Mulla olisi ehkä vielä yksi kysymys EU-asioista ja sitten voidaan varmasti... Joo, sitten mulla on pari kysymystä enemmän eurooppalaisuudesta. No niin. Matilda, ole hyvä. Joo, mulla on Mika sulle tärkeä kysymys. Mä tiedän, että sä pidät koirista. Tiesitkö, että EUlla on olemassa lemmikkieläinpassi, joka on ollut voimassa tai käytössä 20 vuotta? Tiesin, kyllä. No niin kysymykseni sinulle on että jos sinut valitaan Euroopan parlamenttiin, niin otatko koirasi mukaan Brysseliin? No joo, kyllä, mutta sanotaan, että meillä on 3 koiraa. No niin. Sanotaan näin, että sitten nämä järjestelyt katsotaan sitten, jos valitaan. Mutta ihan mieluusti otan. Siellähän Brysselissä on sellaisia taloja, missä on semmoinen sisäpiha ja 3-kerroksisia aika paljon niillä alueilla, missä yleensä päätöksentekijät asuu. Haluaisit ottaa varmaan koirakoiran mukaan. Mitäs jos et voisi ottaa niitä, niin mihin ne sitten menisi? Kyllä ne varmaan sitten jäisi perheen kanssa kotiin, jos, niin kuin sanoin, että nämä järjestelyt pitää katsoa sitten, että tietysti se olisi ideaali tilanne, että koko perhe ja koirat lähtisi mukaan. Europassilla Brysselin koirat mukaan. Mm-hmm. Enemmän niin kuin tämmöinen eurooppalainen ajatus, siitä haluaisin kysyä, eli tämmöinen perustavanlaatuinen ajatus, että minkä takia mielestäsi on hyvä, tämä nyt oletus, että se on hyvä, jos ei se ole, niin sano vaan, Suomi on EU:ssa ja EU on hyvä asia. Kyllä tietysti nämä sisämarkkinat ja yleensäkin siis tämä kaupointi, kyllä me nyt oltaisiin aika muurien sisässä, jos meillä ei olisi mahdollisuutta päästä Euroopan markkinoille. Ja tämä Suomen teknologiaosaaminen, siis kyllä mä sanon, meidän pitäisi voimakkaammin vielä päästä meidän osaamista viemään Eurooppaan nimenomaan just tässä, kun puhutaan niin kuin vaikka vihreä siirtymä tai vähän päästöisyyteen liittyvissä asioissa, niin mutta siihen taas tulee nämä rajoitteet, että Euroopan innovaatiorahat on käsittääkseni jaettu niin kuin maakohtaisesti jonkinlaisilla prosenttiosuuksilla. Se vähän niin kuin heikentää Suomen kaltaisia pieniä maita, missä osaamista ja innovaatiota, teknologia olisi vaikka kuinka paljon, mutta rahoitusta tulee sitten suhteessa huomattavasti vähemmän. Tämä on myös semmoinen, mikä voisi vähän uudistaa tätä systeemiä, että myös Suomi pääsisi tehokkaammin tätä osaamistaan tuohon Eurooppaan. Siinä on yksi kehityskohde. Mikä sitten on ihan pielessä EU:ssa tai Euroopassa? No, mitä tuossa jo vähän aikaisemmin sivuttiin ennen tätä, muun muassa näitä pullonkorkkidirektiivejä, vaikka niin kuin kokonaiskuvassa on iso asia, mutta Suomen kannalta pieni. Sitten on nämä tietysti
mulla on vahvasti Suomi edellä Eurooppaan kampanjan sloganikin ja se, että esimerkiksi Suomen metsä, maa- ja metsätalouspolitiikka. Mä ymmärrän, että Euroopassa voidaan katsoa, että Suomi on tämmöinen kiva viheralue, mikä on helppo museoida. Mutta kun Suomi elää edelleenkin metsästä ja kyllä se kansallinen päätöksenteko pitää näissä asioissa pysyä Suomella. Tai ainakin vahva vaikutusmahdollisuus. Sama on sitten nämä reserviläisasiat, lyijykielot, metsästä ja suurpeto asiat, kosteikkopäätökset. Ne tulee isossa kuvassa vaikuttaa todella paljon. Meillä on kansallisesti tarkoitus, oliko 300 ampumarataa lisätä Suomeen. Ja kyllä nämä lyijykielto-asiat tulee rapauttamaan käytännössä meidän ampumaharrastuksen ja reserviläisampunnan ampumaratojen sulkemisen johdosta ihan totaalisesti. Eli sieltä on tulossa lyijykielto. Sitä ajetaan ja siihen pitää ainakin Suomen saada vahvat poikkeukset. Ja sinä ajat nimenomaan erityisesti sitä. Kyllä, näin. Se on olennainen osa meidän turvallisuutta ja kyllä tämä metsästys on kuitenkin meidän kansallinen tämmöinen perinne varsinkin koiranmetsästys, mitä suurpetoasiat nyt hankaloittaa voimakkaasti. Ja meillä on Suomessa 300 000 metsästyskortin omistajaa ja jos on 200 000 aktiivista, niin se on iso joukko. Se on iso määrä. Oliko se siinä? Mennäänkö se taisi olla siinä. Kolmanteen europeliin. Eli meillä on tämmöinen eurokori, jossa on europaperilappu, jotka on printattu varmaankin kiinalaisella printerillä. Mm-hmm. Mutta täällä on väittämiä tai tämmöisiä lauseen alkuja, jotka Mikan pitää sitten jatkaa, tai joita Mikan pitää sitten jatkaa. Ja näitä tulee yhteensä 3. Eli nappaat sieltä yhden, luet sen itse. Laitat sen paperiin tällä lailla, katsot tuonne vieraskameraan, niin tulee hienoa kamaa korrektisti ja jatkat sitä lausetta. Ole hyvä. Kiitos. Niin. Tulevaisuudessa Euroopan unionin tulee varmistaa sisämarkkinoiden toimivuus ja ehkä tämmöisen velvoitteiden tasapuolisuus varmistaa ja sitten avata vähän näitä säädöksiä. Onko nämä nyt kansallisesti aina ihan oikeassa mittasuhteessa? Mainiota. Sitten toinen euroväittämä tai eurolause. EU on olemassa, jotta Euroopassa on kaikkien maiden turvallisuus taattu ja kilpailukyky ja kaikilla on oikeus markkinoida ympäri Eurooppaa. Lähinnä yrityksiä koskee tietysti niin kuin ihmisten matkustamista ja näin. Mahtavaa. Ja sitten vielä viimeinen eurolause. Nyt tulee paha. Vai tuleeko? Tuli hyvä. Meppinä aion ajaa Suomen etuja näistä, mitä äsken jo käsiteltiin, eli metsästykseen, maa- ja metsätalouspolitiikkaan, Suomen kilpailukykyyn liittyviä asioita. Meidän jokapäiväisen turvallisuuteen, rajaturvallisuuteen liittyviä asioita ja aion olla Suomen edustaja. Mahtavaa. Hei, kiitos paljon Mika, että tulit tänne meidän vieraaksi. Oli kiinnostavaa kuulla sun ajatuksia. Me toivotetaan todella paljon onnea sun vaalikampanjaan. Tsemppiä. Kiitos. Ja vaikka sun lempikaupunki on Berliini, niin sulla on nyt katettu tai meille on katettu tässä ranskalaista croissantia, croissant. Sitten on tätä brie-juustoa ja muutamaa marmelaadia. Ja Mika, sä toit meille myös tällaisen pienen pisteen iin päälle, eli tämä on kotimaista luomuhunajaa, eikö niin? Joo, se on Suomen luonnon ja yrittäjyyden puolesta Orimattilassa tuotettua kotimaista hunajaa.
Noniin. Mahtavaa. Ei muuta kuin käydään käsiksi. Kiitos. Tämä oli Cafe Eurooppa. Kiitos, että kuuntelit.